Räyskälä Sport Aviation Center is a home, the biggest home of different kind of aviators. Glider pilots, different kind of motor pilots, parachute jumpers. This is the place where we have our own aviation institute also. And now we have a great pleasure once again to hold this international contest with you all here. And now you are most welcome to start this European Championships in these two very attractive classes, 15 meters and open classes. Huomenna alkaa tosi koitos ja jos sää on tällainen kuin tänään niin varmaan lennetään pisin tehtävä mitä on Euroopan mestaruuskisoissa koskaan lennetty. Räyskälä is one of my favorite place in the world. I mean, first place I think is Nevada in USA, but I think Räyskälä is the second place with the best conditions and the weather. I like it and I understand it, and for me it's very easy to fly here. 5 parhaan joukkoon kelpaa muulle. Mitkä sun tavoitteet on näistä kisoista? Oma ehjä suoritus ja katsotaan mihin se riittää. Luulisin, että mestaruuteen. No ensin me ajateltiin sillä tavalla, että otetaan niinku liuku kerrallaan ja katsotaan mihin se riittää, mutta kyllä me eilen päätettiin, että me unohdetaan tämä taktiikka ja lennetään vähän nopeampi kuin ne muut niin kuin joka päivä, niin se riittää meille. I am looking for good score, good position. Börje. Juusto. Ainakin tuli. And now I would like to go back to the results of the yesterday, and because of certain very famous reasons now I would like to start from the open class. The task was 1011.8 kilometers. The day winner and the first man to get the Räyskälä competition diploma for this 1000 kilometers with the speed of 117.2, Russell Cheatham Echo 2. And I would like to invite you all 17 1000 kilometer pilots here. And now can you a little bit squeeze into a smaller group to get a good picture from all of you. Daily winner for 50-meter class after the task of 833 kilometers with the speed of 117.5. Bravo, Janusz Sentka, Poland. Good morning, ladies and gentlemen. Here is the satellite image from this morning. It is mainly clear. There are some altocumulus clouds and some cloudiness in the eastern and northern part of Finland, and in fact it is a very, very weak draw. But in the competition area it is totally clear. And if you look at the sounding in Jokioinen this morning, it is a little bit drier than yesterday, but still very good. If there isn't anything up to now, I wish you a very nice flying day. Briefing is over. Thank you. Avo menee vähän korkeammalle Jalasjärvellä. Muuten ihan sama. Hollolassa käyvät. Keskimäärin pilvisys on juuri sopiva. Ei, ja toskin siihen. Jouso, miten tiimi on toiminut? Tiimi toimii loistavasti.
kyllä painonhallintaongelmia tuntuu olemaan enemmän kilpailijoiden keskuudessa. Me Weight Watchers edustajina haluamme auttaa ihmisiä heidän henkilökohtaisissa painonhallintaongelmissa. 5 senttiä eteen. Stop! Over 10 kilos you have to done. Laatikot. Stop. Wait. 1 kilo more. Janne, sä oot kauppa-aloitteena tuossa Antilla. Miten se on mennyt? Ihan kivasti. Superhienoa se on istua siellä ja katsella ja oppia uusia asioita. Erittäin hyvä tiimi ja kaikki toimii hyvin. Mikäs tässä? Hassuensikko. Kato itse hassuensikko. Sä oot ruotsalaisen tiimissä avustajana. Tää on niinku maanpetos on alkanut. En tiedä mihin tää johtaa tästä enää. Tää on niin helppo avustettava, että koska vaan tollaselle lähtee. Entinen kapteeni, nyt kauppa-aloitteena perämiehenä. Joo, olen ollut perämies joskus aikoinaan. 50-luvulla. 52, 56 ja nyt taas. No niin miten ne ajat on perämiehenä olosta nyt muuttunut, kun vertaa nyt tähän nykyiseen? Yhtä kiukkuisia kapteeneita on. Ei niille paljon puhua uskalla. Ja. Käyvät kuumana ja... Toista se oli silloin kun mä olin kapteeni. Ei kapteenit kuumana. Käyn enää tuon perämiehenkin lentää ja kaikkea tämmöistä. Eli ajat on vaan huonot? Joo, no selvästi. Mutta mennään lentämään kuitenkin. Selvä juttu. Meidän vika ei hinausta tuosta merkata. Lenkki voitti. Mä pitäisi toinen parakko siellä. En tiedä. Kireellä. Mites sinä nyt sopii? Vedä. Let's go. Kauanko olet noilla kestää, kun noilla lentää? Ei mennyt näin nopeasti ja hitaasti. Itäspäin. Mutta on ollut törkeä nopeasti tilalle. Moi. Mä kuulin semmoista huhua tuossa, että köysipojat suunnitteli lakkoa jo. Että pitäisi saada lisää liksaa tai enemmän julkisuutta. Ei pidä paikkaansa. Eikö? Miten sen palkanlisän kävi? Me ei saatu yhtään lisää palkkaa. Eikä jätskiä. No entä se julkisuus? Ja vähän tuli. Joo, me saatiin oma pöytä. Hyvä. Luonnonmerkki, että nuo ketkä lähti myöhemmin. Mitäs siinä lähti myöhemmin? Siellä englantilaiset jo. Tippu, Romeini, Termi, Aavi, Rasseli.
Todella hyvä. Sitä aina ihmettelee, että miten nuo jätkät lentää niin saatana lujaa. Se on kyllä uskomaton. Keli. Mutta kai sun Elihän tuli sulla se tonni sitten lento. Niin tuli joo. Mä sanoin, että mä sitä vapaaehtoisesti mä sille lähden, mutta jos joskus kisoista tulee, niin pakkohan se on lento. Siitä voidaan olla montaa mieltä, että onko 9,5 tuntia koneessa istuminen kivaa enää. Eikö se ollut? No, 7 olisi riittänyt. Olisi kerinyt saunaan. I am very lucky man, because I decided 2 kilometers before to fly back 2 kilometers to land, because my margin was 0 to come, or maybe 10 meters above the glide to come into the airport. But I decided to go back. So, and I think this was the right decision if I hear there now that Aratus went into the forest. Huh? Aber es ist mir dann ein bisschen voll vorgekommen, weil es so lange nicht geflogen ist. Dann hast du aber noch ein paar Sekunden bevor. Ah ja, wieder weggebracht. Ja, so ist es. Ei ollut hyvä päivä tää. Tänään tuli päreitä vähän. Vähän se joo. Kyllä. Se ei ole nähnyt tätä pöytää. Se on tullut niin matala. Kovin hyvin ei mennyt, mutta toivottavasti ei tule isoja pisteeroja. 125,5 näytti tuo mittari, että veikkaisin, että alle 10 minuuttia hävisin parhaimmille. Siitä päätelen, että ne työnteli niitä tässä vielä, kun mä tulin maaliin. Mä lähdin kuitenkin pääjoukossa siinä lopussa. Sinä olet ennen ollut näissä puuhissa mukana kanssa. Mites on maailma muuttunut? Juuri on muuttunut. Hyvä on muuttunut. Tai sanotaan kehittynyt. Näin. Uusissa koneissa on suurin piirtein 3 kertaa parempi liitoluku, niin keretään nopeammin kaahaamaan tuolla taivaalla ja hakemaan se nosto. Et vanhankantaisella koneella, jos epäonnistui siinä seuraavan noston hakemisessa, niin se lento melkein oli siinä sitten, koska ei ollut mahdollista enää mennä muualta hakemaan sitä termiikkiä. It was very difficult. It was difficult today. And also have some long glides. So that's my day. Tuossa on vähän isompi ristipää. Otetaanko kiinni? Kumi on tyhjä. Kumi on tyhjä, joo. Kumi on tyhjä. Kyllä. Tänään ei ole kuppilakaljaa. Tänään mennään etutelttaan juomaan kolmoskaljat ja häpeämään. Voi olla, ettei ole edes sitäkään. Var det svårt idag? Det var lite lurigt. Ah, ja. Hur så? Det växlade. Ah, ja, just. Det växlade rätt snabbt. Mites meni päivä? Se puhui rumia ruotsiksi, toi mies. Hän ei ollut ilmeisen tyytyväinen päivän suoritukseen. Var det svårt idag? Ja, det var inte bra idag. Joo, just. Nostot oli tosi hankalia löytää. Et ne oli aivan ihmepaikoissa. Mulla oli ainakin kaiken aikaa todella vaikeaa löytää niitä. Sitten tuli pari kolme sellaista hölmöä ratkaisua vielä siinä. Siinähän se riittikin, että taisi päivävoittaja voittaa ainakin puolella tunnilla. Mut huomenna yritetään uudestaan paremmin. Kyllä aika hienot fiilikset on ja todella hieno kilpailu ja hienot saavutukset tähän mennessä.
Todella hieno sauva. Että ihmetellä täytyy, että kisaorganisaatio uskalsi antaa niin kovan tehtävän siinä heti ekana päivänä. Mutta hienosti se meni ja mä näin Silvan tässä paripäivästä, niin piti oikein kädestä kätellä ja onnitella sitä hyvästä esityksestä. Ja 15 metrissä Gentka, mutta Raimondi on aika hyvin perässä siitä. Ei ole paljon eroa. Vielä voi käydä ihan mitä vaan. Today we have 2 active danger areas within our flying area. This is active and it's now closed airspace all day. And another is danger area 14 Alpha and Bravo. They both are active today, so they are also mentioned to be closed airspace. If you fly into that zone, there might be coming a grenade or a bullet through your canopy or wing. So they are closed airspace today. Ei muuta kuin hommiin. Mä lähden hakemaan konetta nyt. Tänään minä lennän omalla koneella. Mistä? Se on tuolla periferiassa. Joo. Nyt on aikaa tässä välissä. Saattaa olla, että on viimeinen päivä, kun kannattaa lentää tai huomenna ja muuten loppuu päivä. Kattokaa päivän eka kumpiainen. Kireellä, vedä. That's because of your hair. Yeah, of course. Second biggest magazine in Finland. La mia bici dov'è? Start gate for open class is open now. Start gate for open class is open now. Howdy down. Kireellä, vedä. Sun pitäisi olla tässä gridillä aamulla. Ei se aika on nyt takanapäin. Nuoremmat saa jatkaa tätä hommaa. Miten niin nuoremmat? Sun ikäisiähän täällä on läjäpäin. Mies täyttää kohta 60, niin pitää jo osata hellittää jossain välissä.
Kalle vie mun, mitä mä kannataan. Sä kynätkö? En mä tarvita kuin. Tarvittais kyllä osaa ottaa ja luettaa. Johannes, oot sä tässä maalilinjan pomona? Periaatteessa. Oot sä koskaan ajatellut, että teillä on maailman nuorin maalilinja? Onko? On sitä just. Mä en alkaa tiedä. Minkälaista palautetta on tullut maalilinjasta? Täydellistä. Olla parhain. Riippuu päivästä, mutta ihan hyvä. Tulee. Sano aika tarkkaasti. Joo. Pitkä liimaa. Pitkä riima nau. Sä Karkki hoidat tänään maalilinjaa radiomiehenä. Niinhän mä oon. No mitä sun tehtäviin kuuluu? Pitäis sanoa nau ja se tunnus milloin ne tulee ja silleen. Täsleen seuraa heti. Papa Fox! Siipi alkoi. Papa Fox, now. Kato se siipi. Kato sen siipiä. Ei se edes laittanut laippoja. Victor Bravo, now. Now. November Bravo. November Bravo, now. Echo 2. Kilo Sierra, now. Alfa Tango, now. Yankee 4, now. Se oli varmaan, toikin oli November Bravo. Takana 12 päivää, joka lienee ennätys tähän asti, ainakin FI:n kisoissa Euroopan alueella. Ja Peter Haavi tuossa juuri muisteli, että voi olla kaikissa FI:n kisoissa, jossa on lennetty sääntömääräinen maksimi. Meillä täällä 12 päivää. Okay, one more time. Unofficially, congratulations. Thank you very much. Yeah. For the first European. For the first time. Yes. Yeah. Open. But don't forget your locker now. Let's go and do that and not drop it and make sure everything's done for the administration. Okay, see you soon. I'm going to have a big beer now. You deserve it, yes. Maybe 5. Congratulations. Thank you very much. How do you comment this games? Yeah, well, it was the most beautiful weather one could have for a contest. So, yeah, and for me, of course, winning the contest is great. Ei oikein mikään toiminut. Liika yritystä. Game is over, yes. 88, bronze medal, 96, gold medal, 2005, silver. So, Raiskala is my I think, best place where I did so many medals. Tuli aloitettu se loppukirja siinä 10. päivänä vähän turhaan aikaisin. Ja ehjä oma suoritus johti peltoon ja ilman sitä niin nämä on tosi hyvät kisat mulla. Siinä nyt nähdään sitten tänään, että montako pykälää siinä meni siinä hommassa. 2 tai 3 ehkä. 6. olisi ollut niinku mahiksia. The greatest competition I have done. Not the greatest result because I was second. But apart from not winning completely, it was brilliant. Se oli tosi kiva katsoa, kuinka kokeneet pojat veti siellä. Perässä pysyttiin tosi hyvin, että harvoin ohi kyllä päästiin. Mutta kokemusta tuli ja paljon oppia siitä, kuinka pitkillä siivillä taas niin kuin pitäisi lentää. No niin. 2 tuntia tulosten julkaisemisen jälkeen tänään saadaan kisat pakettiin ja kovat kisat ollut. Ja voisi sanoa, että kaikkien aikojen purjelentokisat Euroopassa varmasti. Max? Yeah. Next generation champion.
Yeah, don't push for him to be a pilot. No, he can decide what he wants. He can decide what he can. Maybe he wants horse riding or something like that. We don't know. My son's also flying, but stopped flying. They said that the father is crazy, so it's enough for family. Janos, well done. Good competition. Eiköhän sen paikka ole siinä.